Moi kaikille! Mä teen nyt tämän vastausvideon tuohon mun blogin kysymysvastaukseen. Ja kiitos hirveästi kaikille kysyjille, että kysymyksiä tuli niin paljon, että mä teen nyt tänne 2 osassa, niin mahtuu varmasti kaikki vastaukset ja niin. Tää alkaa näin, että tykkäätkö enemmän kouluratsastuksesta vai esteistä? Mä tykkään enemmän kouluratsastuksesta, vaikka tosin se välillä vähän riippuu hevosesta, että mikä sille hevosille on se vahvuus, mutta ehkä kuitenkin koulu. Mikä on lempiruokasi, entä vinkana? Mun lempiruokaa en oikein tiedä, mutta vinka rakastaa herkkuja, kuten omenaa ja porkkanaa. Seuraatko raveja? Semmosia niinku vaikka jotkut kunkkarit tai santmiselravit, mutta en mitään semmosia herun pieniä. Että niitä sitten silleen pikkasen. Mikä olisi unelmiesi matkakohde? Mä haluaisin Islantiin, koska siellä on Islannin hevosia ja kuumia lähteitä. Mut sitten olisi siistiä päästä jonnekin Losiin tai Nykiin tai USAan tai jonnekin. Ajatteletko ikinä maailmanlaajuisia ongelmia, nälänhätää tai sotia, kriisejä yms? No en mä nyt tiedä silleen, että hirveästi mitä ajattelen, mutta kyllä nyt joskus varmaan kaikilla käy mielessä tai silleen. Mutta en hirveästi. Missä maissa oot käynyt? Mä oon käynyt Ruotsissa ja Virossa. Artisti kautta bändi, jonka haluaisit nähdä livenä. Mulla ei oikeastaan ole mitään semmoista suosikkia bändiä, että minkä mä varmasti haluaisin nähdä. Mutta niin, et en mä oikein tiedä. Olisi sitä tietysti kiva mennä jotain katsomaan, mutta ei oo oikein mitään semmoista, minkä haluaisin nähdä. Jos voittaisit Notossa, mitä tekisit? No jos mä voittaisin semmosen hirmu ison summan, niin mä ostasin kaiken mitä mä nyt tarvitsen eniten. Ja sit mä ottaisin säästöön. Ja sitten kun aina tarvitsee, niin sitten ottaisin sieltä. Ja lemppari kouluaine. Ilmaslaita. Lempielokuva on Harry Potterit ja ehkä Titanic. Kuinka monen minuutin suihkuja otat? Ehkä jonkun 5-10. Tavoitteesi vinkan kanssa. Mä haluaisin, että vinkasta tulisi sellainen luotettava heppa, jolla pystyisi niinku antaa semmoisten kokenemattomienkin niinku ratsastaa. Ja ei tarvitse pelätä niinku, että ryöstääkö tai pukittaako se tai tekeekö se jotain. Ja sit saa se laukka kuntoon. Tai että se laukasta tulisi sellainen pyörivä ja hyvä. Millainen on unelmiesi hevonen? Vinka. Onko sulla muita harrastuksia kuin hevosharrastus? Mä harrastan myös valokuvausta ja tätä blogin pitämistä. Viekö hevostelu paljon aikaa viikossa? Kyllä se vie niinku arkipäivinä niin melkein sen kaiken vapaa-ajan, mikä koulun jälkeen on. Oletko tyytyväinen omaan ulkonäköösi? En mä tiedä. Kai. Kuvaile itseäsi parilla sanalla. Mä oon positiivinen ja luotettava. Mistä lähtien oot tykännyt hevosista? Mä oon tykännyt ihan pikkutytöstä asti. Millainen musiikkimaku sulla on? Mä kuuntelen sitä, mitä radiossa tulee. Kun ratsastat, kuunteletko musiikkia? En oo koskaan kuunnellut, mutta vois olla ihan kiva kokeilla. Onko sulla omaa hevosta? Siis no vinka on niinku mun siskon, mutta se menee omasta, joten on mulla melkein niinku oma hevonen. Kuinka kauan oot ratsastanut? Mä oon ratsastanut opetuksessa 4,5 vuotta ja sit niinku sitä aiemmin niin kotona silleen ilman opetusta. Tykkääks muista eläimistä? Tykkään. Joo, tykkään. Ja millaisia luonteenpiirteitä arvostat ystävissä? Ystävän pitää olla sellainen rehellinen ja luotettava ja mukava ja huumorintajuinen ja semmonen, joka ymmärtää huonojakin vitsejä ja jonka kanssa voi tehdä kaikkea, mistä tykkää. Ja semmonen, että se ei jakele mitään juttuja eteenpäin ja et sen kanssa voi niinku puhua mistä vaan. Onko kuolema sinulle alku vai loppu? Kuolema on minulle loppu. Jos saisit pukeutua
jos saisit pukeutua ihan miten vain, kuinka pukeutuisit? Mä varmaan laittaisin jotkut mun lempparivaatteet, eli ratsastushousut ja jonkun huppari. Ja tai sit mä pukeutuisin tosi hienosti, menisin sinne kauppaan ja ottaisin jotain tosi kivaa. Entä mitä tekisit? Mä tekisin kaikkea, mitä mä en oo vielä saanut tehdä, mutta mä haluaisin. Ja siis mä tekisin kaikkea, mistä mä tykkään. Onko olemassa esinettä, josta et ikinä luopuisi? Jos on, mikä ja minkälainen se on? Kyllä on olemassa. Ja se näyttää tältä. Se on mun puhelin. Nokia C601. Mitkä ovat lempikirjasi ja elokuvasi? Harry Potterit ja nälkäpelit on tosi hyviä kirjoja. Että ne on varmaan lempikirjoja. Tai joku tommonen sarja tai tommonen. Ja lempielokuviin on jo vastannut. Muistatko uniasi? Jos muistat, kerro tarkemmin, minkälainen uni on kyseessä. Kyllä mä muistan mun unia. Mä muistan muutaman painajaisen. Ja sitten mä muistan semmosia hassuja unia, missä on ollut kaikkia luokkakavereita tai tuttuja tai jotain jotain semmosia kavereita. Tässä on tapahtunut kaikkea outoa. Sitten suosikki leivonnaisesi. Jokin, mitä tykkäät syödä, taikka leipoa. Mä tykkään leipoa mokkapalaa, koska se on niin helppo, mutta en mä tiedä mitä mä tykkään syödä.